Kultamalja. Minä näin Kristuksen kädessä maljan, kultaisen maljan täynnä pyhien rukouksia. Siinä oli uskovan äidin rukous merimiespoikansa puolesta, joka parhaillaan istui merimieskapakassa Antwerpenissa katunainen polvillaan. Siellä oli uskovan vaimon rukous juomarimiehensä puolesta, joka oli humalapäissään suistunut hankeen 20 asteen pakkasessa ja alkoi jäätyä kuolemaan. Siellä oli uskovan tyttären rukous äitinsä puolesta, joka parhaillaan keinui valssin tahdissa hotellin tanssisalin parketilla vieraan miehen sylissä. Siellä oli pastorin rukous seurakuntansa puolesta, joka oli kuolleessa tilassa niin, että seurakunta nuokkui ja torkkui joka sunnuntai-aamun Jumalan palveluksessa piittaamatta pastorin parannussaarnoista. Siellä oli lähetyssaarnaajan rukous, että Jeesus sitoisi ne demonit, jotka riivasivat kylän alkuasukkaita heidän valmistellessaan sadejumalansa juhlaa sadekautta jouduttaakseen. Siellä oli kahden riitelevän uskovaisen aviopuolisen epätoivoinen rukous, huokaus heidän avioliittonsa näyttäessä menevän lopullisesti rikki 30 avioliittovuoden jälkeen. Siellä oli luopio uskovaisen miehen heikko ja äänetön avun huuto hänen horjuessaan kapakasta kotiin ja turhien lupausten tuskan lävistäessä hänen sieluaan. Siellä oli hätääntyneen uskovan vaimon rukous öisellä vuoteellaan sydän veritulppaan kuolemaa tekevän miehensä puolesta, kun ambulanssia ei kuulunut tulevaksi ajoissa ja mies oli aivan paatunut Jeesukselle ja taivaan asioille. Siellä oli rikoksen uusian huokaus Kakolan sellissä hänen alkaessaan kärsiä 10 vapausrangaistustaan, joiden alkutarina oli aina sama, humalapäissä tehty murto uuden humalan saamiseksi. Siellä oli syntiensä painamaan herätytty miehen rukous öisellä yövuoteella, kun uni pakeni hänen silmistään ja kuoleman pelko aukoi manalan portteja. Siellä oli nimikristityn pyhäkoulun opettajan rukous hänen kaivatessaan todellista Kristuselämää henkensä kuivuuteen ja muotomenoihin. Siellä oli vanhan uskovan vaimon esirukoukset kauniisti niputettuina ja järjestykseen pantuina. Vaimon, jonka nivelreuman sänkyynsä sitomana ei ollut mahdollista muuten osallistua Jumalan valtakunnan työhön kuin esirukoilla. Tai esirukoilemalla. Rukoilemalla kaikkien uskovien, pappien, saarnaajien, lähetyssaarnaajien, maakalaiskristittyjen, hukkuvien pakanoiden, marttyyrikirkon, pyhäkoululaisten, huumenuorien, vankien, luopioiden ja kaiken kaltaisten ja kaiken kaltaisissa elämän kohtaloissa olevien ihmisten puolesta. Ja minä näin siellä vielä laskemattoman määrän pyhien rukouksia ympäri maapallon. Niitä nousi kultamaljan Amazonvirran höyryävistä sademetsistä, Andien ylängöiltä, Amerikan preerioilta, Kanadan havumetsistä, Afrikan viidakoista, Intian monsuunisateiden piiskaamilta peltolakeuksilta, Välimeren rannoilta, Neuvostoliiton rajattomilta mustanmultaan mailta, Euroopan väkirikkaalta kaupunki- ja teollisuusalueilta, jopa Kiinan riisipelloilta. Kaikkialta maapallolta nousi pyhien rukouksia kultamaljaan, ja minä kuulin heidän huutonsa, kun he sanoivat, tule Herra Jeesus. Ja sitten minä näin, kuinka Jeesus itse pudotti maljaan oman rukouksensa kaikkien näiden asioiden puolesta. Se tipahti maljaan kuin kultainen kyynelvirta hänen silmistään. Ja sitten hän kohotti maljan kohti valtaistuinta ja sille istui. Ja suitsukkeiden savu nousi pyhien rukousten kanssa kultamaljasta Jumalan eteen. Ja minä kuulin, kuinka valtaistuimelta jaettiin käskyjä, taivaan joukkoja lähetettiin liikkeelle ja palvelevat enkelit lensivät maan päälle kuin salamat toimittamaan tehtäviään. Ja tuo merimies kapakassa istuva poika hyppäsi yhtäkkiä ylös, piskasi porton pois sylistään ja riensi juoksujalkaa suomalaiseen merimieskirkkoon. Juoksi kesken iltakirkon pitkin kirkkosalin käytävää alttarille ja minä näin, kuinka merimiespappi julisti hänelle synninpäästön Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja hankeen suistuneen humalaisen miehen kohdalle pysähtyi iltakokouksesta kotimatkalla olevan saarnaajan auto, ja minä näin, kuinka saarnaaja nosti kohmettuneen miehen autonsa ja vei hänet kotiinsa. Ja seuraavana aamuna saarnaaja soitti riemuiten miehen vaimolle ilosanoman, että hänen miehensä oli nyt uskomassa. Ja hotellin tanssisalin parketilla tanssin rytmissä keinuva nainen pysähtyi äkkiä, purskahti itkuun, tempautui irti rakastajansa syleilystä, hyppäsi taksiin
ja ajoi kotiinsa. Ja minä näin, kuinka hän juoksi tyttärensä huoneeseen ja itkien kuin syntinen nainen fariseuksen huoneessa lankesi maahan ja syleili tyttärensä jalkoja ja pyysi tätä julistamaan synnin päästö. Ja kun pastori seuraavana sunnuntai-aamuna nousi pitämään aamusaarnaansa, hänet valtasi erikoinen pyhän hengen voima. Sana piiskasi ja moukaroi kuulijoita niin, että kaikki paatuneet, vanhat uskovaiset murtuvat kyyneliin ja riensivät sankkana joukkona alttarille parannusta tekemään. Ja niin siinä seurakunnassa alkoi suuri herätys. Ja kun lähetyssaarnaaja seuraavana aamuna soitti ruokakappelissa kelloja, koko kylän väki kokoontui aamukirkkoon. Kylän vanhin astui esiin ja ilmoitti, ettei sadejuhlaa pidettäisi eikä sateen jumalia palveltaisi, vaan että väki halusi pitää kiitos Jumalan palveluksen Jeesukselle, joka oli viime yönä antanut sateen ja hyvä vuoden tulo oli odotettavissa, koska Jeesus oli vastannut lähetyssaarnaajan rukouksiin. Ja ne kaksi riitelevää aviopuolisoa lankesivat seuraavana aamuna murtuneina toistensa kaulaan. Jumalan henki valtasi heidät uudella tavalla, ja he aloittivat yhteisen matkansa yhtä rakkaasti ja hellästi kuin poistuessaan vihkikirkosta. Ja Luopio heräsi aamulla ahdistettuna ja tuskaisena, hapuili käsinsä puhelimen kuulokkeja ja soitti entisen seurakuntansa saarnaajalle ja pyysi tätä heti tulemaan sielunhoitoon. Ja tunnin kuluttua mies iloitsi siitä, että Jeesus oli uudistanut hänen elämänsä. Ja sydänveritulppaan kuoleva mies avasi silmänsä ja sanoi heikolla äänellä uskovaiselle vaimolleen: tahdon antaa elämäni Jeesukselle ja päästä taivaaseen. Rukoile puolestani ja julista syntini anteeksi. Ja kun vaimo oli julistanut miehensä synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä, tämä hymyili autuaasti ja nukkui pois. Ja aamulla vankila lähetti astui rikoksen uusian koppiin, luki raamattua, keskusteli ja lopuksi rukoili ahdistetun syntisen puolesta. Ja vanki nousi ylös ilosta itkien ja tuntien autuuden iloa ja vankiselli tuntui nyt hänestä taivaan esipihalta. Ja herätytty syntinen meni seuraavana iltana herätyskokoukseen helluntailaisten rukoushuoneelle, astui esiin alttarille ja koki siinä hetkessä uudesti syntymisen. Ja nimi kristitty tunsi seuraavana sunnuntaina polvistuessaan ehtoollisalttarille, että Jeesus seisoi hänen vierellään, pani kätensä hänen olkapäälle ja sanoi: ota vastaan minun sisäinen tuntemukseni. Ja mies nousi alttarilta uusi elämä sydämessä. Ja kaikkialla ympäri maapallon minä näen Jumalan enkeleitä liikkeellä täyttämässä sen vanhan uskovaisen vaimon kauniisti niputettuja esirukouksia. Ne lentelivät edestakaisin kuin tulen liekit ja eri puolilla maapalloa syntyi herätyksiä kuin preeria paloja ja taivaan sotajoukot valjastettiin. Ja itse Kristus istuutui valkoisen hevosen selkään ja lähti voittajana ja voittamaan ja asettamaan Jumalan valtakuntaa maan päälle. Sillä se rukousten kultainen malja oli asetettu Jumalan kasvojen ja valtaistuimen eteen. Ja Jumala valta suuruudessaan vastasi pyhien rukouksiin. Koska hänellä on kaikki valta ja voima, ja koska hän on käskenyt rukoilemaan, ja koska hän on rukouksia kuuleva Jumala.